Moikka kaikille, mun nimi on Anssi ja tervetuloa keskustelemaan live-simulaatioista ja niiden hyödyntämisestä erityyppisissä organisaatioissa. Mulla on täällä kaverina Teemu, niin ole hyvä Teemu vaan. No niin, tervehdys. Minä olen Teemu Anssin kanssa mukana konseptissa. Kyllä, ja tosiaan esitellään tämmöistä kevyesti tässä, tai lyhyesti ja nopeasti tämmöistä meidän uutta simulaatiokonseptia myöskin samalla, mutta ei mitään, lähdetään liikkeelle. Eli Teemu, sä voisit oikeastaan aloittaa siitä, että jos sä kerrot muutamalla sanalla vähän, että mikä tämä meidän konseptin tarkoitus oikein on. Jes, kyllä, erinomaista. Eli tosiaan Teemu Hiava Oylta. Ja meidän konseptina on tuottaa live-simulaatioita AR 3D-teknologia työkaluja hyödyntäen. Eli voidaan toteuttaa prosessi tilassa kuin tilassa sillä tavalla, että työntekijä tai sitä prosessia tutkivat tai siihen perehtymistä haluavat ihmiset pääsevät toteuttamaan sitä prosessia turvallisesti, tehokkaasti ja sillä tavalla oppimis- ja kehitysnäkökulmat hyödyntäen. Ja se voidaan tosiaan toteuttaa ryhmissä eri kokoonpanoilla nopeasti, melkein tilassa kuin tilassa, ja saada siitä sitten haluttuja tuloksia aikaan. Kyllä, ja se mikä tässä on parasta, niin tämähän sopii melkein kaikille, mutta ei mennä vielä ihan siihen, vai mennäänkö Teemu? Otetaan ensin ehkä jotain muuta, katsotaan, että kelle kaikille me saadaan tämä sopimaan. Kyllä, juuri näin. Eli tosiaan, ketkä tästä konseptista voisi eniten hyötyä? Jees, ja erittäin hyvä kysymys, ja mäkin tässä vielä tarkennan muuten oman tittelin, niin siis Salmen Anssi oli täällä kyseessä, ja Simulation Wizardin kautta tässä toimin sitten, ja tuon omaa simulaatio-osaamista, myöskin vankkaa osaamista esille, mutta että joo, simulaatiot, jos me ajatellaan niin kuin ylipäätänsä, niin nehän on kaikille ja kaikille ihmisille, organisaatioille ja niin edelleen. Ja tietenkin, jos puhutaan niin kuin organisaatiotasolla, niin puhutaan tietysti sellaista organisaatiosta, mitkä haluaa kehittyä eteenpäin. No tietysti joku voisi kysyä, että mikä organisaatio ei halua, niin sitähän päästään taas takaisin siihen, että tämähän on kaikille, eikö niin? Mutta että simulaatiothan on niin kuin ehkä tutumpia sieltä koulutusaloilta, ehkä koulutusmaailmasta enemmänkin, mutta mä näen sen näin niin kuin simulaatiotutkijana myöskin, niin sen, että niissä on huikea potentiaali myöskin koulutusalueen ulkopuolella, eli simulaatiot käytetään mun mielestä vielä liian vähän, että käytännössä simulaatiota voidaan käyttää millä tahansa alalla, missä tahansa organisaatiossa, kunhan muokataan siitä siihen organisaatioon sopiva. Eli mä en näkisi tässä, että olisi niin kuin minkäännäköisiä rajoitteita. Kyllä, eli käytännössä siis puhutaan kuitenkin konseptista, jossa ihminen haluaa tarkastella asioita, oppia asioita, ja se on tosiaan niin kuin on se oppilaitos, yritys, minkä tyyppinen toimintoorganisaatio vaan, niin siinä pystytään kuitenkin samoilla pelinappuloilla toteuttamaan se tavoite siihen niin kuin ihmisen oppimiseen ja prosessien kehittämiseen. Ja sitten sen verran täytyy tähän kohtaan muuten vielä lisätä, että simulaatioiden skaalahan on hirveän laaja, niin kuin ehkä osa teistäkin sen jo tietää, ja tietysti simulaatioita, jos me puhutaan logistiikan alasta esimerkkinä tässä, niin on tietysti tämmöisiä mallinnussimulaatioita, muita tietoteknispohjaisia simulaatioita käytetty paljon, mutta että meillä tämä konsepti lähtee ehkä kuitenkin vähän eri näkökulmasta, eli lähdetään sieltä ihan niin kuin käytännön työstä, niistä käytännön live-simulaatioista, miten niitä pystytään sitten tuomaan mukaan siihen kokonaisprosessiin ja sitä kautta myöskin sitä dataa sitten esimerkiksi niihin simulaatiomallinnuksiin. Että hyvä muistaa, että se skaalahan on hirveän laaja simulaatioissa. Kyllä, ja juurikin se, että se simulaatio voidaan toteuttaa myös niin kuin olemassa olevasta prosessista, mutta työkalujen avulla, niin kuin tämä AR-työkalu, niin se voidaan toteuttaa ihan niin kuin suunnitteluvaiheessa olevalle prosessille. Eli se ei tarvitse olla käytössä tai toteutuksessa, kun sen prosessin simulaatio itsessään voidaan toteuttaa ja sieltä saada sitä arvokasta esimerkiksi työntekijä tai tämän prosessin operaattorien palautetta. Eli miten se työntekijä tekisi sitä prosessia ja sitä kautta voidaan niin kuin työturvallisesti, tehokkaasti ja hyvin aikaisessa vaiheessa lähteä toteuttamaan ja sitten taas niin kuin erinäköisiä variaatio- ja konseptien tarkennustoimintoja sitten taas sen simulaation kautta.
Kyllä, juuri näin. Ja tästä päästäänkin itse asiassa hyvin aasinsillalla, Teemu. Haluatko sä vähän kertoa, miten niitä simulaatioita käytännön tasolla tuotetaan tai muodostetaan? Kyllä, eli käytännön tasolla simulaatiohan voidaan lähteä siitä liikkeelle, että ensin tarvitaan kuitenkin tila ja toiminto, jota halutaan simuloida, ja sen niin sanotusti kaappaaminen tähän simulaatioita varten, niin me toteutetaan se meidän Leap-työkalulla, joka toimii siis puhelimessa ja selaimessa. Ja mä voin näyttää tuosta alkuun sen, että miten tämä työkalu sitten toimii. Eli siinä voidaan puhelimella kaapata nurkkapisteitä siitä alueesta, jota halutaan siihen prosessiin käyttää. Eli määritetään alue ja sen jälkeen se prosessi voidaan mallintaa näillä AR-malleilla, jota tähän esimerkiksi tässä on tuotu lavahyllyä siihen, ja tässä näkyy sitten esimerkiksi kokoonpanopistettä, kokoonpanopöytää, jota voidaan sitten tässä niin kuin live-tilanteessa tuoda siihen tilaan, jossa tätä prosessia viedään läpi. Eli ensin tarvitaan toki malli siihen työkaluun siitä prosessista, joka voidaan tehdä ennakkoon tai vaikka siinä muutamassa minuutissa siinä hetkessä siihen tilaan. Ja koska se on AR-sovellus, niin ihminen voidaan antaa sen puhelimen avulla kävelemään siihen prosessiin ja toteuttaa se prosessin vaiheet läpi siinä simulaation aikana sillä tavalla, että siinä ihminen pääsee tietyllä tavalla niin kuin kosketuksiin sen prosessin kanssa, ja siinä on ne elementit, joita siitä prosessista halutaan validoida niin sanotusti sen simulaation kautta. Ja täytyy sanoa, että silloin kun Teemu ensimmäisen kerran tätä AR-sovellusta mulle esitteli, niin mä olin melkein tippua tuolilta, meinaan toi on niin ensinnäkin helppokäyttöinen ja sitten kuitenkin niin kuin jollain tavalla hyvin looginen, ja sillä saadaan tuloksia kuitenkin tosi nopeasti aikaa. Et se on niin kuin todella näppärä hattua nosta, vaikka ei olekaan sitä tällä hetkellä päässä, mutta on niin kuin todella semmoinen käyttäjäystävällinen myöskin. Joo, se on itse asiassa juuri yksi sitä tavoitteita, että se on helppokäyttöinen, se on tuotavissa periaatteessa tilaan kuin tilaan, ja se mitä laitteita tarvitaan, niin meillä on kaikilla ne mukana. Älypuhelin kamerasovelluksella tai kameralla ja riittävän tuoreella käyttöjärjestelmällä, niin se toimii. Sä voit tulla sen puhelimen kanssa toteuttamaan sitä AR-simulaatiota käytännössä tilaan kuin tilaan. Ja toihan on juuri mahtavaa, eli ei ole niin kuin paikkasidonnaisia, jos mietitään tätä meidänkin konseptia, mihin tietysti tämä AR-sovellus vahvasti liittyy, niin mietitään vaikka esimerkiksi perehdyttämistä, mikä voisi olla yksi semmoinen tyypillinen tapa soveltaa tässä, niin silloin sä pystyt käytännössä sitä perehdytystyötä tekemään aika ja paikka riippumattomasti, eli vaikka omaa kotoa käsin tai toista puolta maailmaa tai missä ikinä ootkin, eli pystyt ikään kuin jatkamaan niitä harjoitteita. Ei vaadita sitä, jos verrataan siihen perinteiseen malliin, että sinulla pitää olla perehdytys vaikka sillä työpaikalla tai siellä työpisteessä, missä sä oot, vaan sä pystyt ikään kuin luomaan sen simulaatio mihin tahansa, eikö näin, Teemu? Kyllä. Eli se voidaan sen älypuhelimen avulla voidaan toteuttaa se simulaatio periaatteessa tilassa kuin tilassa, eli ei tarvita mennä siihen tuotantotilaan häiriköimään sitä tuotantoa tai tuottavaa työtä tekeviä operaattoreita, vaan se voidaan esimerkiksi ennakkoon kaapata se hiljaisena hetkenä se prosessi sieltä tuotantotilasta ja saadaan se niin kuin mahdollisimman tarkasti sitten taas kopioitua digitaaliseen muotoon ja työkalun avulla tuotua se esimerkiksi vaikka neuvotteluhuoneeseen tai jalkapallohalliin tai missä sitä halutaankaan sitten simuloida. Sä voit tehdä sen kotona tai muualla, missä haluat, niin sä voit tuoda sen mallin tai sitten sä voit ihan niin kuin muutamassa minuutissa toteuttaa sen niin kuin vastaavan mallin sillä sovelluksella ihan itse. Ja
Kyllä, ja voi kuinka kätevää piti tässä kohtaa sanoa. Ja sitten kun vielä otetaan siihen mukaan se, että siinä taustalla on kuitenkin sitten tässä meidän konseptissa niin muun muassa se simulaatiopedagogiikka hyvin vahvasti ja se, että me käytetään niin kuin oikean tyyppistä lähestymistapaa siihen. Otetaan se simulaation tavoite, mikä on aina se tosi tärkeä juttu simulaatiossa niin kuin pedagogisesti mukaan. Me saadaan tästä varsin toimiva paketti kokonaisuudessa. Kyllä, ehdottomasti. Eli se, mitä työkalun avulla voidaan toteuttaa, on se prosessin niin, vaiheistus ja sen lisäksi se pedagogiikka siihen, että minkä tyyppisiä asioita sitä halutaan tuoda oppimiskokemuksena tai huomioina, mitä siinä on ne olennaiset asiat, että se ihminen, joka siihen prosessiin tutustuu tai perehdytetään, niin hän saa sieltä ne olennaiset tiedot, joilla hän pääsee toteuttamaan sitten sitä ihan vaikka seuraavaksi tuotantotyössä harjoittelua. Juuri näin. Hyvä. Eli varsin toimiva konsepti. Sopiko sulle, Teemu, jos mä kerron vähän tässä kohtaa, että mitä valmisteluja tai mitä asioita meidän täytyisi tehdä, jos nyt mietitään, että tämmöinen simulaatiotyöpaja, joku organisaatio haluaisi lähteä sitä toteuttamaan, niin mitä askelmerkkejä tai mikä on niin kuin se lähtö, miten lähdetään toteuttamaan? Kyllä, mun mielestä se on erinomainen steppi tässä vaiheessa. Hyvä. Me itse asiassa on vähän tähän aihepiiriin sivuttiinkin tuossa, kun puhuttiin siitä paikattomasta ja ajattomasta työskentelystä, eli käytännössä sitten kun päästään siihen vaiheeseen, että ollaan saatu ne simulaatiot tehtyä, niin toki silloinhan pysytään sitten sitä simulaatiota tekemään ihan käytännössä missä vaan, mutta jos otetaan vähän pakkia siitä vielä, niin mietitään vaikka tämmöistä simulaatiotyöpajapäivää, mikä me tästä mielellään tultaisiin sitten pitämään, niin jos mietitään sitä organisaation tilaa ja paikkaa, niin käytännössä se on hyvin helppo toteuttaa. Tarvitaan tietysti joku paikka, missä ollaan, joku varattu tila, missä me vähän demotaan liippeä, aaraa ja sitten meillä on tässä ideana ja tavoitteena semmoinen, että me luotaisiin semmoinen ydinjoukko, puhutaan noin suurin piirtein ehkä 10 hengen ryhmästä, se on ihan jo niin kuin pedagogiankin kannalta järkevää, että ryhmän koko ei ole hirveästi isompi, ei sen tietysti ihan kiveen hakattu, mutta suurin piirtein on 10 hengen ryhmä, jolle sitten lähdetään ajamaan tätä asiaa eteenpäin. Ja sitten mitäs muuta me tarvitaan vielä, Teemu? Eli me tarvitaan tilaa, me tarvitaan opiskelijat, ja tietysti se tavoite on tärkeä, mistä mä puhun, mutta nämä menee ehkä sitten sinne simulaatiopedagogiikan puolelle enemmän, mutta kokonaisuus on kuitenkin se, että tämä on palvelun tilaajalle, ostajalle, miten se määritellään, niin kuitenkin suhteellisen helppo lähestyminen, että me tuodaan niin kuin itse se meidän osaaminen ja sitten nämä työkalut sille tilaajalle ja ostajalle, eikö niin, Teemu? Joo, mä sanoisin, että se niin kuin simulaation toteutuksen työkalut tulee meiltä ja se konsepti tulee hyvin valmiina toteutuskelpoisena pakettina. Eli tarvitaan vain riittävästi tilaa, osallistujia ja se, jotka siitä niin kuin työpajasta sitten asiakkaan puolella vastaa. Ja ehkä vielä tuohon, niin kun, jos miettii live-simulaatioita ja siellä halutaan oikeasti simuloida esimerkiksi vaikka, että tässä työpisteellä halutaan käyttää vasaraa, niin semmoisenhan siihen voi kohtuu kevyesti myös tuoda mukaan siihen simulaatioon, esimerkiksi vaikka siihen työvaiheeseen, että riittävästi näitä niin kun, vielä työvaihetta niin kun, demonstroivia elementtejä sieltä sitten tuotantoprosessista sille, vaikka työkalu käteen sille, joka sitä prosessia kävelee. Niin tämän tyyppisiä. Juuri näin. Se tuo autenttisuutta lisää. Toki tietysti, jos Leap-lisenssi on jo käytössä, niin tietysti sitäkin voidaan hyödyntää, eikö näin, Teemu? Kyllä. Tässä kohtaa. Kyllä, ehdottomasti. Hyvä. Mä sen verran oikeastaan kiteyttäisin sitten tähän loppuun vielä tästä työpajasta, että jos mietitään, me tullaan pitämään työpajasimulaatioihin liittyen, mitä siitä olisi niin kuin, tai mitä asioita oikeastaan sen jälkeen olisi hyvä tai jäisikin mieleen, niin tietysti se, että mitä se simulaatio ylipäätänsä on ja mitä hyötyä siitä on siinä omassa organisaatiossa. Vähän simulaatiopedagogiikkaa myöskin sivutaan. Sitten tietysti niitä käytännön malleja, eli niitä, jos on perehdytystyyppistä, mitä halutaan tai jotain muuta. Nämähän on hyvin räätälöitävissä sitä aina niin kuin asiakaskohtaisen kuvion mukaan. Eli niitä käytännön malleja, miten niitä lähdetään toteuttamaan. Ja sitten tietysti jatkot myöskin siitä, eli tullaan sitten myöskin seuraamaan sitä, että miten ne simulaatiot käytännössä toteutuu ja annetaan palautetta sen suhteen. Ja sitten ennen kaikkea tietysti mun mielestä vielä semmoista niin kuin intoa ja innokkuutta, aitoa paloa siihen, että miten me lähdetään kehittämään organisaatiota nimenomaan simulaation avulla. Niin mun mielestä se olisi aika mahtava juttu.
On ehdottomasti. Tuli mieleen, että onko osallistujilla jotain vaatimuksia, että minkä tyyppistä taustaa tai osaamista tarvitaan siihen työpajaan osallistuvilla? Ei käytännössä, eli ei ole mitään kokemusvaatimuksia tai tiettyä osaamista, vaan että simulaatiohan on siinä mielessä mukava asia, että sehän ottaa vastaan kenet tahansa hyvinkin matalalla kynnyksellä, eli ei tarvitse olla aikaisemmin mitään käyttänyt simulaatiota tai edes simulaattoria, tai edes tietää, mikä simulaatio tai simulaattori on, vaan että se on niin kuin hyvin, se käydään hyvin tarkasti siinä läpi ja mennään sitten siihen. Toki tietysti sitten se, että mitä sen simulaation avulla tehdään, niin se on aina sitten se asiakasyrityksenä meidän välinen juttu ja mitä sillä lähdetään kehittämään, mutta tuossa simulaation kautta niin kun miettii, niin ei tarvitse mitään ennakkotietoa. Eli asenne, motivaatio ja avoin mieli. Ja innokkuus vielä siihen Kyllä, päälle, niin innokkuus. siitä tulee hyvä. Hyvä. Oliko meillä Teemu vielä jotain, mitä me haluttaisiin kertoa tästä? Niin, tämähän on tietysti, koska se, mikä tuli mieleen, että jos me halutaan lähestyä vaikka pedagogisesta näkökulmasta, niin silloinhan me tietysti halutaan järjestää se työpaja sillä tavalla, että ne tavoitteelliset tuotokset täyttyy. Niin työpajan niin kuin itse valmistelua, niin miten me halutaan sitä lähestyä sun mielestä? Onko siinä jotain ennakkotietoja tai jotain huomioita sitten siihen simulaation toteutukseen liittyen näillä esimerkiksi pedagogisilla variaatioilla? Joo, no pedagogia pystytään varmasti kyllä tuomaan siihen mukaan. Toki me tietysti tarvitaan ehkä vähän taustatietoa sitten organisaatiosta ja näin, miten me lähdetään kehittämään, mutta mä näkisin, että no joo, mä äsken sanoin, että simulaatio ei tarvitse olla kokemusta eikä muuta, niin mä vähän saman vastaan tähän. Simulaatiopedagogia on tietysti, sehän on hirveän laaja osa-alue, että siitähän voitaisiin pitää vaikka 5 työpäivää putkeen, mutta me ei mennä niin kuin sinne syvimpään syöveriin, vaan me koitetaan sieltä hakea semmoinen niin kuin järkevä malli siihen, miten se juuri sinun organisaatiossa saisi siitä se hyödyn ja otetaan ikään kuin rusinat pullasta periaatteella. Ja sitten lyödään ne tosiaan tähän liippiin, tähän käytännön toteutusmalliin. Eli ei tehdä asioista liian monimutkaisia, mutta otetaan just niitä asioita, mitä simulaatiopedagogiassa muun muassa tavoite on tärkeä, niin otetaan se siihen ykköskulmaksi. Kyllä. Ja mä voisin täydentää sitten siitä, että jos me halutaan simuloida jotain prosessia kehitysmielessä ja tuoda sieltä sitä kautta esiin, niin silloinhan me tätä työpajaa varten, niin toteutus on käytännössä identtinen, mutta silloin me siinä simulaatiovaiheessa keskitytään niihin asioihin, jotka täyttää niitä tavoitteita. Esimerkiksi siitä, että jos halutaan ideoida toimintatapoja tai tuotannon layout tai sen prosessin layouttia esimerkiksi, niin silloinhan me siinä simulaatiovaiheessa keskitytään tämän tyyppisiin asioihin. Malli pysyy samana, mutta se käytön variaatio, sillä voidaan itse asiassa vaikka työpäivän tai sen työpajan sisällä toteuttaa eri vaiheisia, että hei, okei, mietitään, että onko layoutti hyvä, no miten toimintamallit ja otetaan se uusi simulaatio ja sitten vaikka viimeisenä vielä se oppimiskokemuksena, että onko nyt prosessi perehtyneisyys sillä osallistujaporukalla, niin saadaan siihen ensimmäinen vaihe jo sitten taas sitä kautta. Kyllä, ja nimenomaan hyvä, kun toit vielä tuon termin varjoitavuus tähän, koska sitähän tämä nimenomaan juuri on, että me pystytään hyvinkin räätälöimään. Malli on, niin kuin Teemukin sanoi, niin sama, mitä käytetään tämä meidän konsepti, mikä on tässä kehitetty ja pedagoginen malli ja muu, mutta että se soveltuu niin monelle osa-alueelle, vähän niin kuin tuossa alussa puhuttiinkin, että simulaatio sopii minne tahansa, niin se on varsin hyvä. Mutta mä luulen, Teemu, että meillä oli tässä aika tämmöinen jopa tuhtipaketti tästä konseptista, ja tietysti meihin saa olla yhteydessä toki ja kysyä lisää, jos tämän tyyppinen niin kuin simulaatiokonsepti ja oman organisaation kehittäminen kiinnostaa. Kyllä, näin se on, että saa olla yhteydessä, kun haluaa simulaatioita tai konsepteja tai prosessin kehitystä, niin meihin saa olla yhteydessä. No niin, me toivotetaan varmaan tässä kohtaa, Teemu, niin hyvää päivänjatkoa kaikille ja toivottavasti nähdään tulevaisuudessa. Kyllä, mukavaa päivää.